äänitä. Aiotko äänittää? Kyllä. Joo, no, ei ihan vapaasti. Ihan, ei se mua äänit ollenkaan. Pari otosta otan ihan siinä kaikkea, kun tämä on filmikamera. Ei tähän vaadi paljonkaan. Ihan oikeesti, kun on kasvua.
Thank you.
Tämä oli vasta saukset, nyt alkaa keikka. Saadaan toimimaan.
Kiitosta. Siinä oli pari biisiä. Nyt tulee lisää. Minne meni päivä? Kehä ykkösen laitaan, mieskä minkä taitaan. Ja kulkee kotiin päin. Laitan myötäisessä jo illan pimetessä. Yysi päättyvän sen näin. Ennen meni päivä, jotka taakse jäivät. Teistä löydy viipä, hei. Missä on ne vuoden, jolloin kukkui huolen. Mutta viitoa tulee. Hän uupuneena matkaa, se miehen osa on. Kun tuuli vielä nousee ja hartioita laskee, astuu tietä osaton. Meidän meni päivät, jotka taksi jäivät. Mistä löydy niitä ei? Missä on ne vuodet, jolloin muuttui huolen? Helmi nauhan kiikkuen.
lähteen tietoutuun, mustan aukon suun. Yeah.